päivää, että pätkähti. Tänään mä halusin puhua teille parisuhteesta, sen hyvistä ja huonoista puolista. Ja eka mä ajattelin aloittaa niin positiivisilla asioilla, kuten että se on ihanaa, että on se tunne, että kun on ihminen, kelle sä voit soittaa ihan milloin vaan, ja sä tiedät, että se ihminen ei häirinny siitä, eikä mitään niin kuin, kiusallisia tunteita tuu, kun sä soitat sille. Ja se, että se ymmärtää sua. Se on niin samanlainen ihminen jossain määrin kumminkin, että se niinku tietää, miltä susta tuntuu, kun sä soitat esim. Sille. Ja sit se on ihanaa, että sulla on ihminen, jonka kanssa sä teet muistoja. Se, että te voitte vaikka puhelimella aina ottaa kuvia ja sitten vaikka katsotte syksyllä, kuinka kaikkea siistiä te olette tehnyt kesällä, niin mä ainakin teen. Mä aion tehdä sellaisen valokuva-albumin tästä kesästä, missä on kaikki parhaat muistot mun kumppanin kanssa. Se on semmonen ihminen myös, kelle sä voit niinku luottamuksella kertoa asioita. Sä voit kertoa ihan vitun noloja asioita ja sä tiedät, että se ihminen osaa vaan nauraa sulle siinä vaiheessa. Ja se, että sen kanssa voit olla niin oma itses. Sä pystyt niinku huutaa, sä pystyt itkeä, sä pystyt nauraa sen ihmisen kanssa. Ja mä oon ainakin huomannut, että semmoisesta ihmisestä mä oikeasti välitän, kelle ei niinku kenen kanssa voit niinku sopia, että nähdään jossain, vaikka puistossa. Ja sä istut sen ihmisen kanssa puistossa, kumpikaan ei sano sanaakaan, ei yhtään mitään. Ja silti se tilanne niinku ei ole kiusallinen. Ei niinku missään määrin. Siinä on vaan ihan vitu hyvä istua siinä puistossa sanomatta mitään sen toisen kanssa. Se mun mielestä niinku kertoo siitä, että sen ihmisen kanssa on ihan vitun hyvä olla. Sama on, että niinku, sä voit piereskellä sen ihmisen kanssa. Että se ei ole mitenkään noloa. Se kans mun mielestä kertoo siitä, ainakin mun kohdalla, että mä pystyn oikeasti luottaa ihmiseen. Mä pystyn olemaan sen kanssa hiljaa ja mä pystyn piereskellä. Ja mä voin olla sen kanssa, vaikka mä en ole laittautunut. Mä voin haistaa ihan paskalle sen kanssa. Mun mielestä se on aikamoista rakkautta. Ja että sen kanssa on turvallista. Se on myös yksi, mikä mulla niinku, et ei tule semmoista tunnetta, että no nyt se suuttuu mulle, nyt se menee vittu nussiin puolta niinku Lahteen sen jälkeen. Tai mitä tahansa kaupunkia. Ja se, että mä tiedän, että se ihminen pystyy antaa mulle anteeksi. Mä en ikinä tekisi mitään sille ihmiselle, mitä se ei pystyisi antaa anteeksi. Se mun mielestä se turvallisuus ja luottamus. Mut sitten näihin huonoihin puoliin parisuhteessa. Mulla tulee heti ekana mieleen se, että on kauhean kiusallista. Että jos mä vaikka on mun kahden kaverin kanssa, jotka seurustelee vaikka syömässä, ja se, että ne koko ajan pitää kädestä kiinni, koko ajan vaan kattelee toisiaan ja jopa pussailee siinä. Ja sit mulle tulee sellainen olo, että mä haluan vetää tämän muovipussin päähän, vaikka mä en kuvaisi näitä videoita. Se, että sä et voi enää tehdä siinä vaiheessa mitään. Sä et pysty katsoa niihin, sä et pysty puhumaan kenenkään toisen kanssa siinä. Sun pitäisi olla mahdollisimman chilli, mutta kun sä et vaan halua katsoa, kun ne pussailee tai halailee siinä sun edessä. Sama pätee näihin yleisen paikan hempeilijöihin. Se, että niinku bussipysäkillä on pariskunta ja sä vaan katsot, että tukehtuuko toi, miksi toi toinen työntää kieltä sen kurkkuun. Onks niillä kylmä, kun ne on noin lähekkäin? Kyllä mä ymmärrän, että voi antaa pusun, voi halata, mutta ei semmoista niinku kiehnäämistä ja semmoista hirveetä niinku huomioon siitä, että sulla on se toinen siinä.
semmoiset niinku mun mielestä ainakin jätetään niinku kotiin. Kotona sä voit niinku pussailla 5 minuuttia toista. Se ei ole kenenkään mun mielestä ärsyttävää, kiusallista tai huomiota herättävää. Silloin se on niinku mun mielestä oikein. Kyllä voi halaa ja näyttää semmoisilla pienillä eleillä, että toinen on sun, mutta ei siitä tarvii niinku mun mielestä missään yleisillä kauppakeskuksilla, bussipysäkeillä, muilla niinku ihan vaan niinku huomio huorata mun mielestä. Anteeksi karju niinku ilmaisu tähän. Sitten myös se, että sitten on pariskuntia, jotka koko ajan niinku esim. Facebookiin, Instagramiin, mitä näitä nyt on, niin koko ajan se, että mussunkaan tehtiin sitä. Mussunkaan nyt vitsi syödään tätä vitun maksalaatikkoa tässä. Ei. Mua ei ainakaan henkilökohtaisesti kiinnosta, mitä mun kaveri ja sen kumppani niinku tekee. Ja myös tää kumppanisana. Me tässä pariskuntana lähdimme nyt rannalle katselemaan auringon laskua. Aha, okei. Okay. Joo. Mä oon yksin vittu paskalla. Sama asia yhtä paljon ihmisiä kiinnostaa. Mut on myös niitä ihmisiä, joita kiinnostaa. Mä en yhtään halveksu niitä. Mä en halveksu ihmisiä, ketä kiinnostaa paska tai pariskuntapäivitykset. Sitten sekin, että sitten yhdellä mun kaverilla kävi niin, tai meidän ystävyydelle kävi niin, että henkilö alkoi seurustelemaan. Ensimmäisellä viikolla hän sanoi, että ei vitsi, sun pitää nähdä nyt tutustutte toisiinne ja ei vitsi, tää on siistiä. Mä lähetin takas viestin, että sori, en mä tänä viikonloppuna kerkeä. Sen jälkeen sitten ei ole kuulunut mitään. Ja meillä on yhteisiä ystäviä. Nekään ei ole kuullut siitä mitään. Et mä ymmärrän, että on se alkuvaihe, että on niin ihana olla sen toisen kanssa, mutta itse kun aloin seurustelemaan, niin kyllä me vietettiin niitä hetkiä, hempeiltiin kotona 4 seinän sisällä ja tehtiin ruokaa ja tämmöistä. Mutta mun mielestä henkilökohtaisesti mä haluan esitellä sen mun kumppanin myös muille, mun kavereille. Mä haluan, että niistä tulee ystäviä, että me voidaan tehdä jenginä kaikkea. Että niinku, en mä ymmärrä, että miksi niinku pitää loputtomiin viettää aikaa vaan sen yhden ihmisen kanssa samoissa paikoissa kahdestaan. Se mun mielestä mulle ainakin riittää se, että mä vaikka päivällä tehdään yhdessä jotain ja sitten illalla me voidaan tehdä ruokaa, katsoa leffoja, sytyttää kynttilät ja pussailla niin paljon, että tarvii ostaa aamulla huulirasvaa. Mutta ei. Mun mielestä niinku pitää myös, että pitää olla omia ystäviä, pitää olla yhteisiä ystäviä sen toisen kanssa. Eikä vaan semmoista, että unohdetaan koko muu maailma ja eletään tämä elämä yhdessä kahdestaan loppuun asti, ei ketään muita ylimääräisiä. Sitten jos se suhde kestää, niin sit vaan miettii, että ketä helvetti kutsuu sinne kihlajaisiin häihin, kun sun ystäväpiiri on kadonnut ihan kokonaan. Et en mä ainakaan halua omalle kohdalleni sitä, että mun häissä on sellainen, että siellä on vaan sukulaiset ja joku yksi ystävä, joka on sellainen, no ei se ole pitänyt muuhun yhteyttä, mutta no kumminkin häät. Ei, mä en ainakaan halua sitä. Ja sit sekin, että välillä pitää olla myös omia ystäviä. Mua ainakin vituttaisi ihan hirveästi, jos mun ystävä aina raahaisi sen kumppaninsa, tyttö- tai poikaystävänsä koko ajan kaikkialle. Että mä en ikinä saisi olla sen mun ystävän kanssa kahdestaan. Se oikeesti. Ja mä oon tehnyt näitä samoja asioita itsekin entisessä parisuhteessa. Mä en yhtään niinku ole mitenkään pyhimys näiden asioiden kanssa. Mut
kyllä oikeasti pitää ihmisellä olla omaakin aikaa, rauhaa. Siinä oikeasti hajoaa pää. Sen takia mun entinen suhde kaatui. Me oltiin liikaa yhdessä. Se vaan on niin, että oikeasti pitäkää välillä ihan omaa ihanaa aikaa. Tehkää jotain ilman sitä kumppania. Se pidemmän päälle auttaa. Ainakin mulla auttoi. Mut sitten viimeinen asia. Nämä ärsyttävät nimitykset. Mussu, tussu, lussu. Voi että mussun kanssa taas. Mun rakas teki tänään sitä ja tätä. Mun rakas ihana poikaystävä. Joo, kyllä mä ainakin ymmärrän, että se toinen välittää siitä sen poika- tai tyttöystävästä, mutta ei sen joka lauseessa, kun se puhuu siitä, niin tarvii olla sellainen, mun ihana poikaystävä, mun rakas tyttöystävä, mun maailman paras kumppani, vittu, Kyllä kaikki ymmärtää, että sä välität siitä ilman, että joka lauseessa se tuot esille sitä. Ainakin mä ymmärrän. Enkä mä koko ajan hehkuta asioista liikaa, ainakaan omasta mielestäni. Ja sit nää ihanat poikkistyttöystävä, emäntä, isäntä, mitä näitä nyt on. Se vaan kuulostaa, varsinkin toi emäntä ja isäntä, niin ällöttävältä mun korviin. Mä oon mun emännän kanssa. Anteeksi, onko sulla nyt joku sellainen lehmipiika tyttöystävä, kenellä on vaaleat hiukset letillä ja joku kansallispuku? Tai isäntä. Seurusteleksä sä oikeesti kaljaa kittävän lätkäfanin kanssa, joka metsästää? Ei. Ei mulla muuta tällä kertaa. Ensi videolla.